Moi, kaikki pitkästä aikaa. En oo tehnyt teille taaskaan videota, koska mulla on ollut maa paljon kaikkea tässä silleen, enkä mä niinku periaatteessa niinku oo mikään vlogaaja silleen, että mä teen vaan videoita mun blogiin. Mutta ajattelin, kun mulla on tullut tosi paljon uusia tilaajia, että ehkä mun pitäisi tehdä video. Joo, tällä hetkellä mä oon nyt meidän mökillä. Tää on täällä Keuruulla. Tai siis tää on periaatteessa mun mumma ja papan mökki. Joo. Mulla on nyt päällä meidän luokkauppari. Elikkä mä oon 9G:llä. Ja tää on siis tällainen... Mä olin just äsken tota veneillä ja siis mulla on vähän märkä. Tosta. Vettä. Joo. On 9G:llä. Ja tässä on niinku vuosiluvut. Tässä. Täällä takana on valinnainen nimi. Arrossu. Tässä on tämmöinen timantti. Sitten nämä on kollari. Tässä on meidän luokkalaisten nimet. Sitten täällä takana lukee bling bling. Niinku nää G:t on niinku korostettuna tolleen. Koska G-luokka. Ja sitten kun me tultiin tänne, niin mä käytin keskisellä. Koska se oli siinä matkan varrella. Mä ostin sieltä tällaisen normin huulirasvan. Nää on tällainen vadelmainen. Sitten mä ostin tällaisen tosi halvan eyeliner-kynän. Tää on joku halppismerkki, mutta mä en tiedä miten tää toimii. Toivottavasti tää toimisi ihan hyvin, vaikka se olikin aika halpa. Sitten mä ostin tällaisia näillä niin kuin voi muotoilla kulmia. Nää oli kans tosi halpoja. Jotain euron pari. Sitten oikeesti mun oli vaan pakko ostaa tämä ripseveri, eli manga. Miss manga. Tää on ihana tää purkki siis. Mun mielestä kantsi, jos aikoo myydä jonkun ripsarin, niin sit purkis kantsi tehdä tosi hieno. Ja ainakin mun tekee mieleen ostaa. Kaikki tosi siistilliset, jos on tää paketti on tällainen tosi siisti. Mutta tää hare on tosi kiva, koska tää on tällainen. Ja sit tässä on niinku tää... Tää hare on tällainen niinku... joustaa tässä, että tässä olisi tavallaan niin kuin joku nivel. Mä en ole vielä teesmanut tätä, koska mä ostin sen vasta meillä äsken. Joo. Odotan innolla, mä voidaan kokeilla tätä huomenna. Juoma mökillä ja mulla on meikkiä. Mä nyt meikkasin aamulla. Mutta en mä varmaan, en mä tiedä meikkaanko mä huomenna. Mutta mä en varmaan voi olla malttamatta kokeilla tätä. Joo. Sitten me tehtiin kaveriden kanssa Brain Blaster-haaste. Meitä niinku, me vedettiin 3 Brain Blasteria siinä. Ja ei se periaatteessa ole yhtään paha, joten mä en pistä sitä tänne. Mä pistän siitä niinku pienen pätkän. No vittu. Tätä niin paha on. Mä oon mehinnä huomaa. Tehtiin kans toi jääpala sua haaste. Mitenkö? Ja jos mä olisin tiennyt, että tulee tällaista jälkeen, niin mä en oikeesti olisi tehnyt sitä. Koska kattokaa mun kättä. Elikkä suolaa tohon jääpala päälle ja sitten puristaa sitä niin kauan kuin mä pystyy. Tai niinku, että se olisi tarkoitus, että se niinku sulaisi siellä kokonaan. Kun mä otin sen pois, niin siis tää oli ihan valkoinen. Siis niinku, että se olisi jäätynyt. Se varmaan olikin jääs. Sitten kuuman veden alle ja sen jälkeen oikeasti ihan hirveä kipu. Ja tää on nytkin tosi arka, että mä en niinku tyyliin pysty puristamaan tätä juttua tosi kovaa. Paitsi meillä oli niinku köydenveto 9-luokkalaista vastakkain. Mutta ei se siinä silleen tuntunut. Et joo, totesi tänne ei jää mitään ikuista jälkeä, koska se ei oikeesti olisi kiva. Mut mä en oikeesti suosittele kenenkään tekemään sitä haastetta. Joo. Ei mulla oikeastaan ole mitään muuta. Moikka!